tervehdys siellä kameran toisella puolella. Meikäläinen on Lauri, valmistuva medianomi ammattikorkeakoulusta. Ja voisin vähän kertoa teille tästä Kivikengäs-tuotannosta, missä minä olen ollut käsikirjoittajana sekä toisena animoijana. Mulla oli 3 hommaa, mitkä oli hauskimpia, mutta myöskin vaikeampia. Ja ensinnäkin oli käsikirjoittaminen, koska siinä on tietenkin vapaus tehdä asioita, mutta sun pitää saada se mahtumaan sen biisin pituuteen ja palvella sitä biisin sanomaa. Toisena kivihahmon animointi. Tämä oli aika massiivinen projekti. Mä en ole ennen tehnyt niin pitkää laadukasta animaatioa tuolla ohjelmalla, mutta kyllä siitäkin selvittiin loppujen lopuksi. Kolmantena oli ne pirun rappuset. Kyllä ne oli niissä portaissa oli kyllä duunia. Mä testasin monta eri tekniikkaa. Ja kyllä osata oppimisprosessia. Että tässä on nyt taas fiksumpia, parempia, ehkä paremman näköisiäkin, en mä tiedä. Mutta sitä no ehkä huonomman näköisiä, kun ei ole oppinut yhtään. Animointia. Mä oon oppinut animoimaan paremmin. Et siinä on se käsikirjoittaminen, sä työskentelet muiden kanssa. Ja siinä on kuvitusta ja tätä visuaalista tarinankerrontaa. Anyway, se tippunut kiiliä. Jos mä noin näkyy. Herran jesta sitten näyttää hyvältä. Laita uudelleen. Herran jesta sitten. Oi, että näyttää hyvältä. Äsken pari sekuntia, että jotenkin voi leikkaa tietysti koko. Et mä haluin vaan saada liikkuvaa. Moi! Mä oon Mira Mäkelin ja mä oon valmistuva medianomi-opiskelija. Mun rooli tässä projektissa on ollut muun muassa käsikirjoittaminen, storyboardaaminen, hahmojen konseptointi, animoiminen. Erityisesti hahmojen animoiminen. Oon myös tehnyt taustoja, mutta pääosa niistä on, tai suurempi osa taustoista on minun laskelmien mukaan minun kollegani Laurin a.k.a. Latsi Drossin tekemää. Iso vastuu mulla oli myös kommunikaatiosta asiakkaan kanssa. Me päiviteltiin paljon pakelle sitä, että hei, olemme tässä vaiheessa, mitä pidät tästä. Tää näyttää nyt tältä, mitä haluat muuttaa, mitä haluat pitää. Asiakastyönä tehtävät työt, niin niissä on niin tärkeää se, että asiakkaan ja sen työntekijän yhteisymmärrys on jatkuvaa. Ei me polteta röökiä. Mistä me oltais voinut tietää, että se on se oranssi pää? Se toisinpäin. Mä oon muutenkin sokea. Tuolla oli semmoista, tässä on ruudulla semmonen pikselöintiefekti, että sä saat ruudun näyttää digitaaliselta ruudulta, niin täällä heilui joku osa siitä ruudusta vaan tanssia ja ammaili menemään. Ja tuossa oli pahempaa, se vaan heilu tossa tälleen ja tälleen ja tälleen. Kuulee, kun oli kunnon bileet, mutta nyt on bileet lopetettu, enää ei ole sitä tuolla heilumassa. Täällähän ei biletetä ilman lupaa. Nyt sos, miksi toi näyttö on keltainen? Miksi? Sukat jalossa, kun en tietenkään poistanut niitä ajoissa. Se siitä saa, kun unohtaa kenkässä ravistaa, kunnes taas elämä jalkapohjissa aistaa. On kivinen, mut helppo jos sen osaa. Nää mun kengät on Via Dolorosa. Lopulta kaikki on vaan aja patina, viskota leipi ja venata koneiden kapina. Paikkansa löytää joka vieri väkivissä. Biittinikkari kautta räppäri Lahdesta ja mut tunnetaan nimeltä Paki. Rosoi on semmoisen pienen porukan päijät-hämäläinen räppilevyyhtiö tai ylipäätänsä urbaanin musiikin levyyhtiö, että me tehdään semmoisella omalla friendiporukalla sitä. Siinä on kasattu oikeastaan tässä Päijät-Hämeestä kaikki semmoiset, ketkä on mun sukupolveja ja ketkä on pyörinyt Lahden räppipiireissä ja sitten muualla. Biisi sai alkunsa siitä, kun mä aikoinaan sain lahjaksi kengät, mihin tuli sitten aika nopeasti reikä. Ja siinä oli semmoinen ongelma, että se reikä oli just sen kokoinen, että sinne meni aina semmoinen pieni kivi, mikä painoi tuohon kantapäähän. Ja se oli aina sitten semmoinen, että sitä ei saanut ravistamalla pois, vaan se piti aina kaivaa jollain. Siitä tulee siihen biisiin se metafora, että kivikengässä. Ideana ehkä lähinnä se, että jos reagoi tarpeeksi nopeasti asioihin, niin asiat on paljon helpompia silloin käsitellä. Niin kuin tää kivikengässä. Tavallaan, että kaikilla on se oma taakka, niin se on tavallaan se kivikengässä, mikä ahdistaa. Siinä on monta merkitystä, mutta ne oli itselle pääpiirteet ne 2 tärkeintä. Kyllä mä myönnän, että aluksi vaan vähän jännitti, koska ei ole koskaan aikaisemmin ollut mitään tällaista animaatioprokkista tai mitään muutakaan. Ollaan me tietysti Rosa-porukan kanssa tehty mun perusräppimusavideoita ja näin, mutta tää oli ihan uusi juttu. Aika nopeasti, kun teidän kanssa
rupesi tekemään yhteistyötä ja sillä, että teillä oli kuitenkin semmoinen tosi ammattimainen tatsi siinä ja niin selititte tosi hyvin, niin kuin, että mitä aiotte tehdä ja mikä teillä on idea näin. Ja, niin kyllä se niin kuin, tavallaan helpotti itselläkin silleen, että niin kehittyi teihin semmoinen luottamus, että okei, nämä tietää kyllä oikeasti mitä nämä tekee, että näillä on oikeasti tosi kova inspiraatio tähän näin. Ja sitten se tavallaan niin kuin, ruokki munkin semmoista mielikuvitusta, että pystyi hyvin niin kuin, sitten heittämään ideoita vastapalloa teille, että mitä sitten tehdään. Ja aika hyvin meillä toimii niin kuin, yhteistyö ja kaikki visiot ja tolleen. On tosi tyytyväinen. Se video kyllä tukee tosi hyvin sitä biisin sanomaa ja kaikkea. On tosi onnellinen siitä kyllä. Ennen Lauria paikalla tuli harvinaista, mutta mahdollista. Tosiaan meikähän käytti Illustratoria, After Effectsia, Clip Studio Paint X-versio, sitten Premiere Prota. Mä sanoin, tässä projektissa ehkä mukavinta oli se, että pääsi vähän niinku testaa taas ja muistuttamaan muistia niinku eri ohjelmista ja oppimaan taas lisää. Tämä on aina vaan jatkuvaa oppimisprosessia, että sä oot niinku ikinä voi olla valmis kaikessa tai paras kaikessa. Aina tulee uusia juttuja, aina tulee uusia tekniikoita, uusia ohjelmia. Mutta se, että sun pitää itsesi niinku sitä ajan tasalla, että sä oot niinku kärryillä, missä mennään. Tää, että sä niinku oot niinku vastuus kaikessa. Sun pitää itse keksiä se vastaus. Täällä mä teen hirveästi töitä ja tää yksi kattoo vaan miten keulia mopolla. Ei sillä edes ole mopoa. Se on työn alla. Mitä? Siis parasta oli se, että sai sen avaruuskohtauksen komposoitua, eli sai sen niinku kokonaan kasaan ja näki sen vision, mikä itsellä oli pyörinyt. Mähän painotin siis Laurille ihan kamalasti sitä, että mulla on visio. Mulla on semmoinen visio siitä siellä niinku olemassa, että luota vaan muhun. Että mä en ollut edes kunnon storyboardattu, mutta sitä, älä tee mitään, että mulla on se visio, miltä se näyttää. Että siellä on sit kivet ja silmät ja kaikki maailman asiat, avaruus sun muut tähdet, että ne on kaikki siellä ihan sikin sokin, että luota siihen, että mä saan sen valmiiksi. Niin sen saaminen valmiiksi, sen näkeminen, niin kun, sit kun se oli siinä tietokoneruudulla ja eka renderi, niin se oli niin kun paras. Ja sitten vielä ehkä sitä parempi oli se, että kun näki sen koko videon valmiina, kokonaisuutena, ensimmäinen raaka renderi koko videosta ilman viimeistelyä, niin se tuntui tosi hyvältä. Tuli sellainen olo, että me oikeasti saavutettiin niin kuin se, mitä meidän pitikin saavuttaa, ja sillä niin kuin, tavalla, ajalla ja niin kuin, taidolla, jaksamisella sun muulla, mikä me niin kuin, haluttiin siihen laittaa. Kun mä olin siis puhunut pitkän aikaa sitä, että otetaan valokuvia ja videokuvaa oikeista kivistä. Vähän likaisia kiviä ja sitten mä pesin ne ja kuvattiin niitä semmoisella green screen kankaalla ja vähän sellainen idea, että yhdistetään videota ja piirrettyä kuvaa, niin se oli siinä mulla hyvin kirkkaan, että mä haluan sinne avaruuteen ne aidot kivet. Haluttiin sen videon ja animaation sekoittamisen kanssa pelleillä siinä mielessäkin, että Lauri loi tällaisen kivihirviön, mihinkä meillä on siellä sitten luonnoksissa. Meillä oli hieno karkea luonnos, missä mä vaan lähtäisin, että mitä jos sillä kivihirviöllä olisi niinku oikea ihmisen silmä ja laitoin siihen jonkun stokkikuvan, että kato miltä se näyttää. Ja se on semmoinen pieni detail ja niinku yksityiskohta. Se elävöittää, se tuo siihen niinku loppuhuipentumaa vielä, että se hirviö vaikka muodostuu, että mikä se niinku apua, mikä tohon nyt tulee ja silloinkin oikea silmä. Siihen on lisätty jotain, että se ei ole pelkkää niinku minun piirtämää tai Laurin piirtämää siellä tietokoneella, vaan siihen on tuotu niinku tällainen realismin silmä, totuuden, todellisuuden niin kuin karkeus. Mun suosikkihahmo, varmaan se päähahmo, silloin oli hienot hiukset. Mä oon aika nopea editoimaan ja tekemään kaiken näköistä, mutta turns out, että frame by frame ei ollutkaan ihan 2 tunnissa tehtävää, vaikka kyllä mä tiesin, että se on työlästä, mutta osoittautui siitä huolimatta työlämmäksi. Ihmiset ei välttämättä enää kaiken 3D ja keyframe-animaatioiden ja kaiken muiden, kuten vaikka AI:n ja muun tällaisen niin kuin, tuomana enää niin kuin, välttämättä halua panostaa siihen, että ihmiset piirtää käsin, koska se on käsityötä ja se vie aikaa. Riippuu kontekstista, mutta joskus se on parempi valinta, joskus se on huonompi valinta. Ja tähän projektiin me koettiin, että hahmojen kohdalla, hahmojen liikkumisen kohdalla, niiden peruspohja on frame by frame. Hahmoihin sen frame by framein lisäksi me lisättiin myös keyframe-animaatiota. Näitä voi nähdä käsissä, silmien liikkeessä. Mutta vielä henkilökohtaisella tasolla mulle frame by frame on aina tulee olla ja lähellä sydäntä. Ja on iloinen, että mä sain sitä toteuttaa tässäkin musiikkivideossa ja tässä projektissa.
piirretään itse monta freimiä, mutta on se sen verran raskasta hommaa, että en kyllä nyt heti ota toista samanlaista projektia. Älkää tilatko toista samanlaista, koska minä nyt en voi piirtää. Voin mä teille jonkun kuvan piirtää, mutta animaat, mä sitten ehkä vuoden päästä voidaan katsoa uudestaan, kun mä voin piirtää taas. Renderöimme 5 tunnissa sitten meidän rakkaan koulun tietokoneella tämän videon. Lauri oli vetänyt yli 30 tuntia samoilla silmillä, reilut 2 päivää. Hän veti all-nighterin. Minä en kestänyt. Minä kävin nukkumassa. Sen jälkeen Laurista ei kuulunutkaan melkein 2 päivään. Mut sit kuului ja hän oli hengissä ja mä olin iloinen siitä. Meillä on niin hyviä ideoita, että mä kadun, että mä oon keksinyt aikana. Niinkö? Kiviä lähtee aina kengistä silloin täällä, kun niitä kiertyy sinne. Mutta se on hyvä, jos ei käydä niitä kiviä läpi sen kengissä, ettei ne sitten syö sua elävältä. Tykkää tämän boksin ulkopuolelta, että mä pystyn siinä itse olemaan se rakentaja siinä prosessissa. Mä teen ne palapelit itse pala palalta kasaan. Mutta sä voit silti käydä kattoo ja kuuntella sen biisin YouTube-kanavalta milloin vaan. Et se on kumminkin jäänyt jälki sinne. Mä oon jättänyt jäljen tähän maailmaan. Se on aika hyvä biisi. Me saavutettiin musiikkivideo. Ja pieni Mira olisi varmaan todella, ei olisi, vaan siis on todella ylpeä itsestään. Siis yksi unelma elämässä on niinku ruksittu listasta toteutetuksi oikea musiikkivideo ja vielä animaatio. Koska animaatio on mulle todella tärkeää ja kaikissa animaation muodoissaan. Todella hyvä fiilis, opin paljon uutta projektin hallinnasta ja tällaisesta asiakastyön tekemisestä. Ja tässä kontekstissa, eli animaatiokontekstissa, miten me itse pidetään inhimillisenä kaikki työajat ja miten että me ehditään tehdä 8 tunnin työpäivänä se, mitä meidän pitää tehdä. Että menkää ja tehkää asioita ja oppikaa niistä, koska se kasvattaa. Henkilötiedot näy, mutta siinä meni opiskelukortti muuten näissä kuvauksissa vähän vinoa, mutta rapatessa roiskuu vai miten sitä sanotaan, että ei näy henkilötiedot. Sinulle. Noniin. Siinä on se juliste, mistä on ollut kuva. Niin, tää on se thumbnaili. Kyllä. Joo. Sen pohjalta tehty. Tää on kyllä tosi jees. Tästä voisi sanoa, että story of my life. Yhtä kaaosta. Erittäin jees. Tässä oli toinen. Siinä on toinen. Joo. Niin ja hei, tässä on vielä kato QR. Joo. Noniin. Täällä on printtejä. Siis todellakin tää on ihan tosi jees juttu, että niin jää sitten muista. Nää ei lopu. Tässä on vielä kuivuilla. Meillä oli rullalla, että jos tarvii nyt matkaa varten, niin meidän pitää käydä etsimässä teippiä. Tosi jees. Oikeesti suuret kiitokset. Ja muutenkin tästä projektista oikeesti isot kiitokset. Että tää on sellainen juttu, mitä moni ei päässyt kokemaan. Ja minä olin onneksi sen verran onnekas, että pääsin kokemaan. Ja siitä kuuluu kaikki kunnia teille. Sama on vähän meilläkin, että ei kuka tahansa pääse musavideota tekemään, niin meillä on ollut niin hyvä fiilis, että herran jestas. Tää on kyllä mukava, että kaikilla on hyvä fiilis nyt. Että Assille kans terveisiä. Siis Assistahan tää kaikki lähti, kun mä pongasin sen postauksen, minkä se oli laittanut sinne storyin, niin mä sitten otin häneen yhteyttä ja kysyin, että hei, että ois tämmönen ja tämmönen, että saattais jopa kiinnostaakin. Et Assille isot kiitokset kans. Assi shoutout tähän. Kyllä todellakin shoutout. Kyllä, käykää seuraamassa Assia. Toimii edelleen ja Matti tulee sieltä. Kyllä tänne menemme. Noin monta sormenjälkeä, kun Lauri on laittanut ja kattonut. Katon nyt tänne. Ja meillä on yksi mainoskin tuolla seinällä jätetty. Ne kuvattiin tässä tilassa myös. Meillä oli green screeni tossa. Ja sitten tässä tuossa tuolissa niin ne kaikki kivet on kuvattu ja Laurin silmä kuvattu tässä pienessä tilassa. Me ei laittu tilaa. Ai jaa, okei. Ne oli kuvausvalot, oli siitäkin mulla on video pätkää, kun ne on tässä ne valot ja green screen on tossa. Ja sitten meillä oli vielä näitä yllätyksiä, mitä me haluttiin sulle jättää. Siitä tulee yksi katselukerta taas lisää. Tässä tulee. No niin. Eli tässä kun on tää juna-asema. Joo.
Me piirrettiin itsemme tonne asemalle. Tänne. Eikä! No en, siis eihän mä kiinnittänyt tällaisia huomioon. Mä ajattelin vaan, että ne on jotain random tyyppejä. Joo, sä oot tiennyt, että ne on siellä, mutta siinä on siis Lauri silmälasit päässä ja sitten on minä keltainen. No niin, todellakin, joo. Kova itse. Näin, että hetki alkoi vähän, että apua, että mitäs sinne on jätetty, että me ollaan sooloiltu, niin ei ollut tarkoitus säikäyttää, mutta tää oli sellainen, että no me ollaan laitettu ne sinne ja sä oot nähnyt ne 10 kertaa, että ei niskaan ole mitään vikaa, että kysytään, että oot sä huomannut, että ne on me. Siis kyllä mä oon huomannut, että ne on siinä, mutta en mä tajunnut, että ne on niinku teistä. Niin, kun ei pysty liven näkemään, mutta tämähän oli vaan... Joo, ei, mutta siis tosi jees kyllä. Ei siinä mitään. Ei ole muita yllätyksiä. Tää oli ainut, että mikä me jätettiin. Ja jos ei se sano... Arvaa monta kertaa mä katson ton videon läpi, kun mä menen himaan. Ei oo muuta. Ei oo muuta. Lauri nyt sanoi, ei oo muuta. Mä sanoin, Samassa kameralla. niin, kyllä mäkin saatoin jotain sinne pistää. Mä en sit tiedä, jos hän on sinne jotain jättänyt. Itse näyttää kivalta tuo VHS-efekti tässä isolla ruudulla. Sare välttynyt sandaali hiekasta, eka kaikki oli hyvin, sit se sai brutuksen miakasta. Tää jengi vääntää niin, et menee sukat Oikein. Ai, mä oon iloinen siis, herra jestas. Nyt kun mä oon aina kattonut tuon pieneltä ruudulta, tietokoneen ruudulta. Herra jestas. Me ollaan kyllä kokattu tän kanssa. Niin on. Tää jotenkin... Mä tykkään sitten, että noin tähdetkin jotenkin kääntyy. Se on niinku 3D-mainontaa. Ollaan nähty maailman kengäpohjien läpi. Ja meistä jokainen, ihan kaikki, kävelee vesi passissa askeleen tai 2. Hyvä. No vittu, tohon nyt näin kun puhuu, et sä edes ehjätyen tästä. Anna mun kanssa. Joo, musta käy. Se pienenee. Joo, mutta se me ehdään lähteä. Eikä heitä. Eikä. Otoin vaan. Kävelee vesi passissa askeleen tai 2. Kukaan ei pysty välttää sitä lammikkoa. Ja vuodesta toiseen mennään ojasta allikkoon. Mira Mäkeli, valmistuva mediumi. Joo, Okei, medium. alan vaihdos tähän väliin, okei. Medium, täältä tulee. Kyllä. Terve ja hei! Mä olen Niksi Mira ja tänään mä kerron teille, miten valmistetaan musiikkivideoita. Moikka moi, mä oon Lauri ja miksi mä oon täällä, en tiedä, mut siis niinku... Musta tuntuu, että mä olin tässä jossain projektissa tässä vähän aikaa sitten. Me tehtiin tämmönen niinku animaatio. Se nimi oli vissiin Kivikengästä jotain, mut siis kumminkin. Ja siis, no minähän tein kaiken siis siihen totta kai. Minä olin käsikirjoittaja, animoija ja joo, mä olin vaan kaikki Oscarit tästä joo. Ja mulla oli ehkä joku avustaja, se nimi oli ehkä Mira, mä en ole ihan varma. Jotain sinne päin, mut joo, siis joo, mä oon se meikä. Lauri, nyt. Ciao, täällä on Mira paikalla ja meininki on katossa. Musta tuntui äsken, kun tuolta kuului nauru tuolta seinän takaa, että tuolla toisessa tilassa on porukkaa ja ne on varmaan kuullut niinku No en mä oo puolet näistä. No way, mä en oo kuullut mitään. Selittänyt. No ei tuonne asti kai kuultu ääni. No jos niitten nauru kuuluu tänne, niin kyllä tää munkin huuto kuuluu sinne. Mä en kuullut mitään naurua mulle, mut mä kuullut mitään. Sä et nyt väitä, että ne äänet on mun päässä, ne on tuolla. Kun en mäkään täällä. Mä oon yksin täällä. Ei täällä kameran takaa oikeesti oo, hei. Ei täällä kameran takaa. Ei täällä oikeesti ookaan ketään. Onko sulla kivikengäs? No ei kyllä nyt onneksi ole. Mulla taitaa olla täällä. Aika täällä äällä. kengässä. Mitä sä oot tehnyt? Eikä seuraamassa mä oon siltä niinku, että mä voin tehdä kohta semmonen Patreon-tili, että sillä... Mitä satasella saa Lartsi Drossin Patreonista? No jos 5 € saa perunoita, niin 100 € niinku, mä en pysty aatoa sitä asiaa. Siis tuo on niinku joku pyttysverkko. Pidetäänkö nyt ISO soi? Joo. Mukavinta tässä projektissa oli se, että tää vihdoin päättyi. Ei. Me ollaan kaikki ehkä sitä mieltä, kaikki osapuolet sitä mieltä, että ihanaa, että se saatiin valmiiksi. Oho, mä en nähnytkään tätä ruudun takana.
Tähän voi tulla sitten pitkä lista, mitä minä olen tehnyt. No toi oli ihan hyvä olen tehnyt teikki. niin paljon, koska tuntuu, että olen tehnyt Laurin sanoja vastaten kaikkea. Kaikkea. No niin. Huhhuh. Kohta menee pausse tää video. Huhhuh. No katos penkki siinä. Mä voisin istua. Katos! Penkki siinä. Lauri! Onko se paremmin, että mä tain muunkin? No, ota! Mä haluan se... Tervehdys. Meikäläinen on Lauri ja mä oon ollut tässä projektissa Kivikengät. Et silleen, meillä ei ole mitään todisteet mistään henkimaailmasta ja tämmöstä, niin ei oo mitään... Eikö? No ei mie... Olet kaunista. Katsoja tuossa yrität silleen moi. Hauskaa katsoja vaan. Joo. Moi. Sä näytät tänään kauniilta. Ja tiedätkö miksi? Sen takia, että sä tulit katsomaan tätä videota. Kannattaa katsoa nopeasti. Sinä katsoja siellä ruudun toisella puolella. Jos sinä harkitset sitä, että aloittaisit animaatio-uran, niin älä. On aika rankkaa. Hei Miro, ota ne lasit vielä pois päästä, hei. Näin. Joo ne. No mitä vittua? Hys. Hys. Kuulitte kysymys? Ei hys niinku ei. Niinku tämmösiä parista. Projektin hallinto. Tykkää tämän boksin ulkopuolelta, että mä niinku pystyn siellä niinku itse olemaan se rakentaja siinä prosessissa. Mä teen sen palapelin itse pala palalta kasaan. Ja aina vaan rakenna.